Tervepä terve ja heipä hei! Takana oleva auto saattaa olla jostain videosarjasta tuttu. Joo, se jäi vähän kesken silloin, tai aika pahastikin ja tarkoituksella. Tosiaan, hommahan meni lyhykäisyydessään niin, että meillä jäi vähän niinku puoli kesää auton kanssa välistä, ja sitten kun auto saatiin vihdoin ajoon, niin se huiskastiin vaan niin kuin puolet, niin kuin periaatteessa penkit ja koelauta sen verran, että jos sillä pystyy ajaan. Ja ihan vaan sen takia, että se oli mulla käyttöautona, kun omaa käyttöautoani remontoittiin. Mutta tosiaan tällä nyt ei hirveästi parissa automiitissä tuli käytyä, ei missään tapahtumissa keritty kesällä käymään. Mutta nyt tehdään se, mikä olisi pitänyt alun perin tehdä 25 keväällä. Elikkä auton sisustan kokoaminen ja rakentaminen loppuun. Alun perin idea, siis 24 syksyllä, kun mä aloitin tämän Widebody-projektin, jota on joku saattanut katsoa. Jos et ole kattonut, niin check it out. Mutta tosiaan, mä tein tämän korisarjan tähän, ja sitten aikaa nopeuttaakseni, koska siis meidän deadline oli Seven Garage Day, mikä on toukokuussa järjestettävä tapahtuma. Niin marraskuussa aloitettiin tätä levikkeiden hitsaamista, ja tosiaan tähän oli silloin röpömaalilla maalattu, semmonen peltoauton näköinen. Eli juuri täydellinen aihio. Ja niin silloin aloitettiin ja tiedostettiin, että tällöin toukokuun viimeisellä viikonlopulla tämän pitää olla niin kuin valmis maalattuna, kaikki puskurit tehtynä ja sitten sisustaan samat stereot, mitä siellä oli. Mutta ne purettiin silloin puoliksi pois syystä, että vähän haluttiin myydä tuotteita ja olisi tullut uusia tuotteita silloin tilalle. Mutta tosiaan mennään itse tähän siihen valmistumiskeissiin. Elikkä mä selitän tästä ehkä vielä pidemmän videon, mutta tässä nyt sillä pikaisesti, eli joulukuu-maaliskuu. Mä hitsasin tämän korisarjan tähän, tein puskurit, ja sitten kun oli niinku pohjatöiden, eli kittauksien vuoro, niin sitten kävi se mielessä, että pitäisikö tätä hommaa nopeuttaa, että pistää kättä taskuun ja viedä tämä auto ammattilaiselle niinku maalattavaksi. Koska siis vaihtoehtona mulla olisi ollut tehdä tähän maalausteltta ja maalata täällä. Ja no sitten, kerron siitä erillisessä videossa sitten, mutta päädyin sitten viemään tämän toiselle tekijälle pohjien tekoon ja maalattavaksi. Ja no, se keissi ei päättynyt hyvin ja se auto oli siellä vierailulla noin, mitähän se olisi ollut, huhtikuu-elokuu. Ja alun perin sen piti olla siellä 1,5 kuukautta. Vai kuukausi. No mut kuitenkin. No, asiat meni miten meni. Kerrotaan niitä sitten myöhemmin, kun koostan oikein kokonaisen jakson tälle kokonaiselle paskakeissille. Mutta tosiaan. Maali tuli autoon ja jotenkuten se on kitattu. No. Mä oon ihan pohjatöistä ihan tyytyväinen, kun tiesin minkälainen tästä tulee, kun mä sen teen, mutta no itse maalaus ei sit ihan onnistunut ja tosiaan se määräpäivä, niin ei mennyt kuin semmoset vaatimattomat 3 kuukautta yli ja ei ollut sitten auto ajossa ja tapahtumissa. Mutta no, ei siitä sen enempää. Nyt otetaan aikahyppy sitten tähän helmikuun viimeinen päivä. 26. Eli nyt meidän deadline on American Car Show, ja nyt meillä ei ole semmoista mitään ongelmaa, että me ei tätä itse autoa saataisi sinne, koska kaikki on vaan musta kiinni. Niin esitellään vähän nyt, mä oon tän aika paljon radikaalimmin lähtenyt nyt rakentamaan tältä sisältä, kun silloin alun perin piti pistää vaan takaisin samat laitteistot, mitä täällä on ollutkin, mutta näytetään vähän. Mä oon tästä tehnyt semmoisen kuukauden jo tai vajaa kuukauden tätä autoa. Mutta
Kaikki pöllypaska hommia, supparikotelon muokkaamista, missä nyt ei sillä hirveästi kuvattavaa oo. Koska mä ajattelin, että mä tän videon, niin tää on yksi ja ainoa video, jossa tää koko auto kootaan American Car Showhun. Ihan siihen kuntoon, mihin se sattuu tuleen. Ja tätä projektia sitten jatketaan kesän mittaan, mutta semmonen niin sanottu sointikunto. Ja muutenkin, että tää olisi suht valmis American Car Showssa. Niin se on meidän tavoite. Mutta mä nyt aloitan tän siinä kohtaa, kun alkaa ne niin kuin kuvattavat osuudet. Niin aloitan tämän videon tässä kohtaa. Mutta näytetään nyt, mitä mä oon tänne tehnyt. Sisusta on tosiaan purettu. Siinä on meidän sisusta. Siellä on meidän lattiamatot. Penkit on verhoojalla. Niistä ei nyt sen enempää. Elikkä supparikotelo. Tähän näyttää hyvin samalta, mitä täällä on ollut. Mutta siis muutoksia, mitä tähän on tehty, niin tätä on pienennetty noin 100 litraa. Ja uusi portti siinä on. Eli juuri tämmösiä, niin kuin, että mä oon purkanut tämän supparikotelon multitoolilla ja koonnut palasista, niin eipä tämmöisessä nyt hirveästi kuvattavaa olisi ollut. Niin ajattelin, että aloitetaan tää kuvaaminen tästä kohtaa, kun tässä on jotain niin kuin nähtävääkin. Mutta joo, siinä on nyt noin 1104 portti, tommonen niin sanottu slot-portti. Siitä puuttuu pyöristykset, ne tulee eri kappaleilla sitten tuohon päälle, noilla rampamuttereilla ja mitähän muuta tästä kotelosta. Tää on tyhjänä pikkusen yli 400 litraa ja tähän on tarkoitus tulla 4-15 tuumasta supparia. Ja tosiaan, mitä täältä nyt? Täällä on vähän rautaputkea tukena ja näin edespäin kulmaraudalla. Jäykistelty vähän ja näin edespäin. Ei siitä sen kotelosta sen enempää. Se ei mikään mallituotos ole, mutta kelpaa. Sitten meillä on ruvettu täällä kittaamaan tätä etulevyä. Tämä maalataan. Tähän tulee semmonen peitelevy päälle, mistä on supparin kokoiset reijät ja tänne tulee sitten ledit väliin. Niin kaikki on nyt sahattuna, kaikki osat. Ja sitten meillä on katossa, niin tänne tulee kans rampamutterit. Meillä tulee tähän erillinen kattoverhoilu 9-millisestä vanerista päälle. Ja tuohon keskelle niin tulee prosessori. Sille tehdään semmonen aukko siihen ja lasi siihen. Ja oikein vanhat seuraajat, jotka muistaa, niin tässähän oli ennen vahvistimet katossa. Ja tossa kohtaa oli sitten akusto- ja bassovahvistin, niin nyt tää homma menee niin, että tänne kattoon tulee vain ja ainoastaan prosessori, ja sitten viedään RCA-kaapelit tuolta supparikotelon alta tonne peräluukkuun. Ja peräluukkuun tulee sitten kaikki tekniikka, akku, vahvistimet, kaikki sulakkeet, yms. Elikkä oikeastaan tuolta supparikotelon alta ei tarvi viedä kun vahvistimien heräte, kaiutinkaapelit ja RCA-kaapelit. Mutta joo, ei tässä kabiinissa sillä nyt mitään ihmeellistä ole. Tää on tässä vaiheessa ja peräluukku on peräluukku meillä on tässä vaiheessa. Ja siksi miksi tää näyttää tältä tää bassokotelo. Niin idea on siis se, että meillä on tää supparikotelon perse auki, kun me asennetaan suppareita. Niin täältä on yhden miehen helpompi vetää se suppari niin sanotusti paikalleen. Ja kannatella magneetista, kun sitä ruuvataan kiinni. Sen jälkeen meillä on täällä pienempi vaneri ja sitten meillä on isompi vaneri. Niin pienempi vaneri menee tähän ja sitten isompi vaneri tulee, siinä näkyykin maalirajat. Niin koko tämän kotelon taakse. Eli siinä tulee noin 50 milliä vaneria. Ja tässä on tuplavanerit, niin kuin näkyy, ja siinä on 26 millinen vaneri tossa. Niin noin about 50 milliä vaneria tulee takaseinään. Ja noihän sitten pitelee kanssa noin rautaputket sitä. Tässä tosiaan on kattoverhoilun pala leikattuna muotoon, siitä puuttuu se prosessorireikä.
tuossa on tosiaan se pienempi pala tuohon aukkoon. Ja sitten täällä meillä on peitelevyt noille suppareille. Nämähän tulee sitten verhoiltua. Ja sitten tosiaan tässä on tää takakansi. Leikattu ihan tuohon muotoon, että se tonne menee hujauttamalla. Mut joo, ne olisi siinä valmiina. Elikkä periaatteessa meillä on seuraavaksi niinku kaapelinvetoa, vetää RCA-kaapelit ja kaiutin-kaapelit tuolta kotelon alta. Tuolla on hyvä rako, mistä ne saa vedettyä. Ja sitten me odotetaan, että meidän supparit tulee. Niin me saadaan asentaa supparit kiinni ja sitten me saadaan laittaa tää kotelon kansi kiinni. Ja sitten päästään rakentelemaan vahvistimia tähän. Mutta joo, tosiaan jätän nämä kaikki niinku mielenkiintoisemmat osuudet tähän videolle, että tämmöstä niinku voitte huomata. Tää on pienistä palasesta tehty tää passokotelo. Niin no pieneen autoon. Tää on 60 senttiä pitkä kotelo ja 110 senttiä leveä ja 80 senttiä korkea. Niin pieni kotelo. Tai pieni ja pieni. Mahdun nyt itse siellä sisällä istuu. Mutta tosiaan pienistä paloista tehty. Ja varsinkin kun se nuolee tuolta ulkoreunoja, niin sitä ei voi ihan suorasta levystä tehdä. Mutta joo, olisikohan siinä selitetty hommalle pohjustusta. Tosiaan mä kerron tätä historiaa sitten ihan omalla videolla, mutta pidetään tää video nyt kokonaisuutena, millainen tästä autosta kootaan ennen American Car Showta. Auton maalauskeissistähän mulla jäi sen verran paskamaku suuhun, että älä ulkoista mitään kellekään muulle ja oleta heidän lupauksiin, että aikataulu pitää. Niin siksi opetellaan tekemään kaikki itse. Nyt mä näytän, mitä on vähän ruvettu harjoittelemaan verhoiluasiaa. Täällä on meikäläisen ensimmäiset harjoittelut nukkauksesta, verhoilunukkauksesta. Siinä on vähän harjoituspaloja. Meillä ei ihan toi liima vielä oikein toimi tässä, mutta siinä meillä on semmonen kiinalainen nukkauslaite ja siellä on nukkaa. Niin mahdollisimman paljon tehdään itse. Ja nää on nyt tosiaan mun harjoituspaloja, mihin mä oon harjoitellut tässä muutamaa eri liimaa. Siinä on käsijarrun noi kuoret ja toikin on käsijarru ja noi on sitten jalkatilasta semmoset peitepaneelit. Täällä nyt sitten mä tänään purin ton sisustan, niin tässä on meidän loput nukattavat osat. Elikkä siinä on mittariston kehys, tuo keski lämmönsäätöpaneeli ja muiden tuo kaulus, sitten hanskalokero ja itse koelauta. Niin nämä kaikki pitäisi nukata. Ja väreinähän meillä on tuo sama violetti ja sitten musta. Niin sointuu hyvin auton väreihin. Ja mitä muuta, niitä lähdetään tässä pikkuhiljaa harjoitteleen. Sitten meillä on täällä auton alkuperäinen lattiamatto. Tähän ostettiin mustaa kangasmaalia ja vedetään tää mustaksi. Täytyy se vaan pestä ensin kunnolla. Sitten meillä on täällä auton mittaristo. Tämä ajattelin kokeilla teipata tän ulkokehän niin tommoseen violettiin teippiin ja sitten vaihdetaan tonne joku taustavalot. Tästä on itse asiassa palannut puolet näistä taustavaloista. Niin täytyy vähän tutkia, mikä noista polttimoista, varmaan noin vihreät on noita taustavaloja. Niin täytyy tilata jostain jotakin tuninki taustavaloja. Mut joo, aika tämmöstä pientä piiperrystä kaikki jutut, kunnes saadaan stereoita. Ne tosiaan stereot on lähtenyt tuleen suoraan Italiasta. Tulee semmoista merkkiä kuin GS Audio. Niin näette sitten siellä aika härskejä tuotteita, mitä ei ehkä ihan muilla valmistajilla edes ole. Esimerkiksi 8 tuuman midpasson, mille voi työntää, tai aiotaan työntää, siis maksimitehokkesto on 800 wattia, mutta ajateltiin joku 600 wattia lykätä sinne jatkuvaa, niin siis per yksi elementti. Ja joku saattanee muistaa vanhat ovipahvit, niitä käytetään, niin siinä on 4 midiä, 2 keskiääntä ja 1 diskantti niin per ovi. Niin sinne saadaan ihan hyvin lykättyä löylyä. Kello olisi taas vaihteeksi 4 yöllä ja katsotaan mitä mä nyt sain aikaiseksi. Passokoteloa tuli sisältä vähän maalattua.
Syystä, että kun kurkkaat portinreiästä, niin ei näy vaalea vaneri, vaan näkyy mustaa maalia. Tosiaan toi koko takaosa tuli tuolta ylhäältä ja alhaalta veettyä. Sitten tuolla on se aikaisemmin näytetty siihen kehikon sisään menevä pala. Se on mustana. Ja sitten tää itse passoseinä. Mä vähän luulen, toi oli huono juttu vetää kittiä tohon. Se kuultaa lävitteen, niin mä vedän huomenna toisen kerroksen, kun toi on kuivanut. Niin ehkä se siinä on sit hyvä. Mut niin kuin tässä kamerassakin näkyy, niin tommosia valkoisia viiruja näkyy, niin täytyy vetää toinen rundi siihen vielä. Ja tossa on se tulee tohon noin. Tulee nämä sulakkeet sitten riviin, elikkä tässä on moottorin laturilta tuleva ja tässä on peräluukkuun menevä sulake. Niin ne täytyy yhdistää tossa. Ja siihen tulee myös ton prosessorin, mikä me tänne ammuttiin, niin sen virta, sinne menee 10 neliöiset virtapiuhat. Elikkä siihen tuli ammuttua tommonen 12-kanavainen Zevoxi. Se ei jää luultavasti tohon. Vielä hienosäädetään tätä suuntaa. Ja sit mä huomasin tämmöset, nämä kiinnikkeet oli vähän nolot. Tää niinku keikuttaa täällä. Elikkä noi kiinnikkeet oli semmoset niinku tämmöset. Niin täytyy ottaa se irti siitä ja panna jotain fylliä, mutta se on nyt hyvä. Mä saan kaikki RCA-kaapelit sun muut mitottaa, kun mä tiedän, että toi on niinku 5 sentin tarkkuudella tossa. Ja juurikin noin päin. Elikkä virtakaapelit täytyy koukata täältä. Sitten RCA outputit on täällä puolella ja virta rem out. Ei kun remmi oli tällä puolella. Elikkä siis heräte sisään ja heräte ulos. Ja meillähän tulee semmosesta Biltema venepaneelista toimimaan niin kuin stereoiden päälle laittaminen ja kaikki strobovalot sun muut, niin se menee niin kuin rem in ja sitten rem outista tulee herää kaikki vahvistimet. Mut muutenhan tämähän on siis 12-kanavainen vahvistin, siellä niin kuin vahvistinkanavakin ulos outputti kanavat, mutta me ei tarvita niitä, kun meillä tulee jokaisen kanavan taakse vahvistin. Niin lähdetään pelkällä RCAlla ulos. Mut joo, se on nyt ensimmäinen tuote, mikä tänne on niinku autohifiä laitettu kiinni. Se olisi taas päivä puhasteltu Micran parissa ja nyt me on aloitettu noita sisusta verhoiluosia. Micraan sisään tänne heitettiin uusi rundi mustaa maalia. Nyt rupeaa olemaan jo aika hyvän näköistä tasasta pintaa. Ja sitten tää, mitä täällä on tapahtunut, niin vähän tehty customimuokkauksia, ja ne on vielä kesken. Elikkä koelautaan. Tossa oli semmonen reikä. Mulla on ollut siinä aikaisemmin toi Bilteman tää venepaneeli. Niin tää menee nyt eri paikkaan, niin kitattiin sen reikä umpeen. Ja sitten saatatte huomata, että täältä on toinen räppänä vedetty umpeen. Syystä, että meillä on tää prosessorin kontrolleri ja meidän täytyy pystyä operoimaan tätä tosta oviaukolta, kun soitetaan musiikkia. Niin sen mä halusin tohon mahdollisimman smoothisti tohon heti ovisuuhun. Vanha kontrolleri oli tossa pystyssä, niin tää menee nyt tähän. Ja tähän tehdään semmonen funktio, että tää johto, tähän lähtee tästä hyvin A-pilaria pitkin sitten katolle, tai tuonne kattoon prosessoria kohti. Ja tässä on 5 metriä kaapelia. Niin me tehdään tähän reikä, mistä tulee läpivientikumi, sillä lailla, että tää menee suht jouheasti tää piuha sitä lävitte. Ja sä voit tähän tulee magneetit, ja tohon tulee magneetit, ja sä voit ottaa tän käteen täältä ja vetää piuhaa tuolta koelaudan sisältä. Niin pystyy niinku vähän kauempaakin säätää, niinku, tosta pystyy biisiä skippaa ja näin edespäin. Niin pystyy käyttämään tätä, mutta pääasiallisesti se olisi niinku magneetilla tossa. Ja joo, eihän siinä sen kummallisempaa. Nyt täytyy sitten tinkiä vähän puhallustehosta, mutta kesällähän tolla vaan ajetaan, niin tuskin se nyt niin kauheasti huuruun vetää. Onhan sinne se pienempi räppänä vielä
päällä. Sitten meillä on tänne mittaristo tähän kehikkoon, niin siinä on jännitenäytölle tehty 3D-tulostettu tommonen paikka ja se on kitattu sinne. Ja täällä meillä tulee sitten tässä oli tämmönen tyhmä rivi nappeja, missä ei tai siis feikkinappeja, tommosia, ja 2 nappia, niinku toimivaa nappia, niin nyt jää ainoastaan hätävilkkujen nappi tohon, ja tää kitataan tästä umpeen, ja tohon tulee sitten semmonen magneettinen puhelinteline, niin saadaan vähän asiallisemman näköinen. Eli tämähän on siis tästä tämä osa. Mutta joo, siinä olisi toi kitata tosta suoraksi ja toi kitata loppuun ja toi kitata loppuun. Ja sit siellä on vielä A-pilariverhoilu. Hieno kittaus ja siellä menee jo muovipohjamaalia noihin. Ja tosiaan vedetään ennen nukkaa, niin maalataan noin osat sen nukan väriin. Että jos siitä kuultaa läpi, niin ei ole mitään semmoista harmaata näy sieltä alta. Niin kuin näissä ensimmäisissä kikkareissahan on nyt sen verran epäonnistuttu, että näistä pikkusen näkyy toi harmaa tuolta läpitte. Näihin täytyy nyt vaan koittaa saada lisää vahvuutta tuohon nukkaan, mutta koitetaan nuo toiset nyt tehdä tälleen. Että maalataan se osa ensin siihen väriin. Eli koelauta, hanskalokero tulee mustaksi ja nämä kaikki muut paneelit tulee violetiksi. Ja noi A-pilarimuovit, ne tulee tuolla nahalla, koska kattokin tulee nahalla, niin, tulkoot sitten nuokin. No niin, nyt olisi kaikki viimeistä hiontaa vailla valmiina. Noista vielä hierasta ja tosta pitää vielä vähän rankemmin hierasta. Ja koelauta odottaa putsaamista ja sitten vetää toi muovipohjamaali ja sitten musta paukku. Sitten myös nämä räppänän ritilät vedetään mustalla paukulla. Sitten oli tämmöiset jalkatilan suojamuovit, ne on nyt vetty mustaksi. Hanskalokero on nyt sisältä musta, se pitää vielä kääntää ja toi sisusta jää ihan tolle mustalle paukkumaalille, mutta käännetään toi ulkopuoli, niin siihen tulee sitten se nukka. Sitten tuolla on kans koelaudan sulakerasia, koelaudan peite, tommoset ruuvin peitelätkät ja sitten tommonen lokerikko tuolta alhaalta. Niin kaikki mustaksi. Sitten tossa on violetiksi tulevia on toi tuhkaluukku, sitten nuo ratin muovit, mittariston toi ympärystä ja tosiaan toi tulee kans violetiksi toi tämä kikkare tästä. Mut joo, ne on oikeastaan kaikki muovit siinä. Ankaran jynssäämisen jälkeen ne on saanut nyt väriä pintaa. Elikkä saattaa jostain kohtaa huomata, mutta ei edes hirveästi. Mutta venni siis pensselillä. Yllätyin itekin tästä, että kuinka tää tasottuu tää maali. Ei kyllä uskoisi. Kun mä ajattelin, että kun tähän tulee nukka päälle, niin se ei haittaa. Et sieltä on pensselirantuja, mutta tän vois laittaa kyllähän tällänsäkin kiinni. Nää on ihan... Tosta nyt paistaa noi kitit lävitte, mutta... Ihan riittävä on niinku pinnanlauta. Tää on ainoa osa, missä jäi niinku tommosia... Tähän mä vedin ehkä vähän paksummin, niin tommosia pensselijälkiä. Siinä on nyt aloitettu vähän harjoittelemaan tätä nukkaamista. Tai jatkettu sen harjoittelua. Siinä pinnassa rupee olemaan jo ihan priimaa. Ja niinku se pysyy siinä. Sitten on tommosia kuivia kohtia, mitkä lohkeilee pois. Sitten tuo on taas vähän ohkaisempaa. Niin. Kyllä tää tässä. Toi meni vähän käteen ja... Meillä on tässä nyt vähän liiman kanssa ongelmia, mutta katsotaan. Kyllä tää niinku kerta toiseensa jälkeen paranee. Että me ei ole synnytty luovuttamaan. Mutta joo. Sitten täällä on tää bassokotelon takakansi. Se on nyt maalattuna. Se on vaan nojaa nyt tohon. Ihan vaan, että saa vähän mallailla. Ja maalattu molemmin puolin. Toinen puoli musta ja toinen puoli violettia. Sitten tänne on ujutettu. Siinä on 6 paria. Nämä on noita 4Connectin Stake 3.
5 metri RCAta. Eli menee tuolta supparikotelon alta ja syystä, että siellä oli tosi pieni rako, mistä mahtuu viemään. Niin sitten vietiin kaiutinkaapelit, mitkä menee oville. Niin haettiin puuilosta tommosta, mä en oikein tiedä mitä toi on, niinku jotain raksasuojaputkea. Vähän niinku vesiputken suojaputkea. Mun käsittääkseni. Tuommoista 30 millistä mustaa kurkkuputkea, niin ne meni hienosti tuolta ulkopellin välistä. Niinku täällä näin menee siellä niinku tommonen rako. Ja sitten täältä, kun me otetaan turvavyö pois, niin tai tossa on niinku turvavyön reikä, niin sieltä tulee sitten molemmat. Ja ne menee tuolta. Olisiko mulla lamppua tässä? Niin tuolla on todella hyvin tilaa tuolla kotelossa, niin siellä mahtuu menee se kurkkuputki. Ja tosiaan siinä on nyt sitten noin 40 metriä kaiutinkaapelia. Sitten joku saattoi huomata, että täällä on tätä pikkukaapelia, niin nää ei ole kaiutinkaapeliksi, vaan heräte, sitten tonne tulee ledivalojen ohjaus ja ne vedetään kanssa tuolla parikaapelilla. Niin saa niin kun jokaisesta menee pelkkä plussa, niin saadaan niin enemmän plussia käytettäväksi. Kuitenkin halpaa kaapelia, niin vedettiin tämmönen oma nivaska tänne, että tästä saa kaikki herätteet sun muut. Kulkee ihan, kun sehän on jotain tosi pientä virtaa, niin kulkee ihan hienosti tämmöstä 0,75 pitkin. Ja kaiutinkaapelina meillä on 4 paria 6-neliöistä ja 4 paria 2,5-neliöistä. Hollywoodin kaapelia, täyskuparikaapelia. Sitten siinä, mihinkä mä koitan koko ajan kompuroida, vaimennusmattoa, mitä pitäisi ankarasti laittaa tonne oviin. Eli tulee 2 kerrosta putyylimattoa, niin se aika hyvin pitäisi ton pellin tukea, että tää toimii niinku midi-kotelona tää ovi. Tai ovet, molemmat ovet. Aika hyvällä mallillahan tää. Sitten tuli samalla kun toi takakansi vedettiin, niin vedettiin toi portti violetiksi. Ja tää on maalattu mustaksi sitten tää supparikotelun naama. Ja tosiaan minkä takia toi on sisältä maalattu, niin kuin huomaatte en ole kokonaan maalannut. Mutta sitten kun sä kurkkaat tänne porttiin, ja no toivon mukaan sinne nyt ei paista valo kun panee supparit paikalleen, niin sieltä ei näy niinku juuri mitään, kun mustaksi maalattu koko kotelo niinku tosta portin takaa. Porttiinhan täytyisi siis seuraavaksi tehdä ne pyöristyspalat. Mä tein irtopaloista tuonne taakse vähän pienemmät. Luultavasti tavoitellaan jotain R20 niin kuin sen säteeksi. Ja tähän tulee sitten isompi, semmonen mikä tulee vähän niin kuin tähän supparin, no ei nyt ihan eteen, mutta sillä lailla pikkusen. Tai niin kuin nuolee tästä semmonen iso portti, tai niin, semmonen kehikko ja sitten se pultataan tohon. Tulee noilla rampamuttereilla tonne vaneriin. Niin Siinä olisi nyt meidän edellä mainittu sulakelevy. Eli siinä tulee moottorilta lataus 70 ja sitten takakonttiin menevä tuolta pellin välistä menevä 50, niin ne on nyt yhdistetty tuommoisella jakoblokilla. Ja samasta blokista otetaan sitten virtaa muihinkin. Tässä on esimerkiksi tonne ohjainboksille, mistä tulee kaikki valot. Eli siellä on tommonen Bilteman toi venepaneeli, niin sen ohjainboksi on tuolla niin sille vedetään sitten tosta sähköt ja muille ledeille ja prossulle tosta virrat. Tosiaan ovet on vaimennettu, oviin on pujotettu kaapeli ja sitten on vähän ruvettu mallaileen keskikonsoli hässäkkää. Elikkä nämä rosteriset Bilteman mukitelineet uppoo tänne aika nätisti. Ja tähän tosiaan tulee vielä, täytyy hakea Biltemasta semmosia tikkuja, niin mä teen niistä semmosen. Ei jaksa ruveta lasikuilla pelleileen, niin semmoset vaan ja sit ehkä siihen hartsi päälle ja sit vaan kittiä siihen ja näin edespäin. Mutta luultavasti toi vakiokortsu tulee tohon nyt paikalleen. Ja tälle nappipaneelille on tehty tähän
sille on tuo tuommoinen puulätkä tuolla muualla, niin se tulee siihen. Mutta joo, sinne tuli tosiaan roiskattua 2 kerrosta Comfortin Spideria. Pitäisi olla oikein herrainmattoa, viimeisen päälle mattoa. Mitähän muuta? Suksiboksi, tämä minisoksiboksi, se on ajettu karheeksi, odottaa maalausta. Eli se on tarkoitus vetää korin väriin, kun mulla on tuolla näkyy purkki, mulla on sitä litraa sitä korin värillä olevaa maalia, niin koitetaan se vetää korin väriin. Ja tässä mä oon vähän aloittanut tämän lattiamaton maalausprojektia. Eli tuli Autodudelta tämmöstä kangasmaalia. Ja mulla oli ideana vetää se pensselillä. Syystä, että helppous. Mutta huomasin sitten, että tää on tämmöstä saatanan karvamattoa, niin tuo harmaa paistaa tuolta lävitte. Niin tein nyt sitten ihan mattamustalla sprayllä testin, niin se sprayllä se menee tonne niin kuin syvällekin, että se ei jää vaan tuohon karvojen pintaan niin kuin toi. Eli täytyy ruiskulla maalata toi maalia. Täytyy vaan toi mikro ajaa tosta pihalle siksi aikaa, kun ton maalaa ruiskulla. Et sekin voisi olla semmosia viimeisiä hommia se sitten. Mutta tuli nyt ainakin kokeiltua, ettei ainakaan pensselillä kannata tuommoista karvamattoa ruveta lemoa. Hommat etenee ja ollaan vähän tehty moottorisahaveistoksia. Siinä on 2 lankku, jyrsimellä laitettu pyöristykset ja sitten rälläkän tuolla karbidilaikalla tehty tällainen tavoiteltu R50 pyöristystä tähän. Niin siinä on laitettu vähän polymeeri, liima- ja tiivistemassaa tohon porttiin ja nää täytyisi nyt ruuvata tohon päähän. Tällä lailla näin tänne. Siihen päähän. Mutta joo, mitäs muuta me ollaan täällä saatu aikaiseksi? Sitten samaan moottorisahaveistelyyn tuli tehtyä tää toisen puolen portin pää. Tää on tehty ihan 25 millistä vaneria päällekkäin ja siitä lähdetty jyrsiin. Tää on aika huvittavan näköinen tämmönen. Täytyy se vielä käydä hienokitille ja sitten maalata se siitä. Meillä on vähän pultin paikat on nyt puolireikää ohi. No ei nuo rampamutterit, niitä ei saa mitenkään tonne suoraan, niin täytyy vähän tehdä toimenpiteitä, mutta eipä siinä sen ihmeellisempiä. Jaha, nyt on ollut jonkunmoinen pätkä kuvaamatta ja aika hyvin on edistynyt. Näytetään oikein koko halli. Täällä ollaan parvella nyt. Elikkä täällä meikäläisen parvella on meikäläisen verhoilustudio. Harjoitellaan vähän nahkaverhoilua. Siinä on B-pilarin ylä- ja alamuovi. Sanotaan näin ensikertalaiseksi, niin ihan kohtuu. Noita ei vielä leikattu reunoja, mutta siellä on tosiaan 4 metriä mulla nahkaa. Siinä on sitten seuraavat palaset menossa verhoiluun. Ja sitten on vähän mittaria tuunailtu. Siinä on tommoista autoteippiä. Tommoista niinku väriä taittavaa, miksi sanotaan. Mutta kuitenkin. Sitten täällä olisi teetin tämmöiset jalkatilamatot. On aika tyylikkäät. Elikkä mulla oli tommoista suoraa mattoa, mitä löysin jostain netistä. Tämmöistä violettia, niin kävin sitten leikkauttamassa ja kanttaamassa nämä ihan liikkeessä nämä matot, niin nyt on tyylikkäät. Eli piirsin siis vaan tussilla tonne tän maton taakse ton kuramaton viivat ja siitä sitten leikkasivat. Mutta joo. Sitten stereot on kerinyt tulee. Tässä on vähän, näytetään pikaisesti. Mä näytän sitten paremmin, kun niitä laitetaan tuonne autoon kiinni, mutta siinä on meidän torvidiskantit. Sitten meillä on 8-tuumasta midpassoa. Sitten on 6-puolikasta neodyymimagneetilla olevaa keskiääntä.
Siinä on niiden laatikoita. Ja siinä on 8-tuumaisen laatikkoa. Sitten meillä on siinä Discandin driverit, eli nuo, itse diskantit. Ja joo. Sitten meillä on oikeastaan täällä, siinä on ovipahvi, mikä menee kiinni, se vaan vedetään kangasmaalilla aika eri väriseksi. Sitten mennään tonne alakertaan, niin näette vähän miltä näyttää. Ja tosiaan täällä onkin muuttunut aika paljon. Tänne on löytänyt jo vahvistimet paikkansa. Elikkä. Siinä on nyt 214 kilosta passolankkua. Sitten on 2300,1 monolankkuja. Eli 2300 wattia yhteen ohmiin, yhden kanavan vahvistin. Niitä on 2 kappaleen. Sitten on 2 kappaleen myös nelikanavaisia vahvistimia. Eli tulee niinku keskiään diskanttipuolelle. Sitten siellä on vähän jakoblokkia laitettu ja sitten siinä on akusto. Se tulee siihen. Eli tästä nyt voitte jo kuvitella. Tulee peitepaneelit ja reijät niihin noitten eteen. Niin tulee aika herkullisen näköinen kontti. Mutta joo, mitäs muuta? Hytin puolella on kans tullut tosi hyvin muutosta. Elikkä. Tänne olisi huilautettu passot paikalle. GS Audion Silver 6500. Aivan makia setti. Siellä on tosiaan ensimmäiset nahkaverhoukset kiinni. Ja turvavyötä on sinne jo hahmoteltu. Ja passon tuo peitelevy on nyt sovitettu siihen. Eli tonne tulee taakse nyt sitten ledit. Ledit ja täällä kans nahalla tämä paneeli. Sitten tähän portin suuaukolle on tämä itse kaulus tehty. Se on rälläkällä vaan veistelty. Siihen karpidilaikalla täytyisi se kitata ja maalata tohon violettiin väriin, niin sen saa ampua tohon paikalleen. Niin Sitten siellä onkin prossua ja prossu onkin oikeastaan valmiina. Sieltä puuttuu vaan virrat. Virrat ne täytyisi kytkeä tohon noin, niin sitten tulisi prossuun virrat. No niin, pieni aikahyppy. Siinä olisi nyt kaikki vermeet kaapeloitu ja melkein kaikki päällä. Tosiaan meillähän tuli jälkitoimituksena nyt sitten 2 vahvistinta lisää. Niin ne täytyisi nyt seuraavaksi kytkeä vielä virtoihin ja meillä on RC-akki odottaa tuo valmiina. Mut joo, siitä tuli aika näppärä. Siihen täytyisi nyt seuraavaksi ruveta veistää lasikuitu peitepaneelia, että saadaan kaikki johdot piiloon, mutta kaikki rokkaa hienosti. Sitten me ollaan saatu täällä ovipahvit kiinni. Meillä on kaikki kaiuttimet laitettu oviin ja näin edespäin. Ja sitten on kabiinia ruvettu läjäämään. Siellä on mustaksi maalattu lattiamatto. Ja sitten nämä viimeksi katsellut peitepaneelit on saanut nahan päälleensä. Sitten meillä on koelautakin on löytänyt paikkansa ja kyllä se siitä. Siinä on ruvettu tekemään peitepaneelia. Eli tehtiin puuraamit tonne alle ja sitten heitettiin tää kaiutinkangas tähän päälle ja sitten siihen on nyt vedetty pari rundia lasikuitumattoa. Kokeillaan seuraavaksi kuinka se lähtee irti. Se olisi taas kello 6 aamulla ja ei suinkaan ole aloitettu vaan lopetetaan. Eli koko yön painettu taas mikraa. Sinne olisi nyt saatu 2 puuttuvaa päätettä. Hieman liaaniasennuksella vielä täytyy niitä niputtaa, mutta peräkontti rupeaa olemaan hyvällä mallilla. Sitten kabiini on edistynyt oikein kivasti. Täällä on lattiamatto on viskattu. Sitten on vaihekepin nuppia laitettu. Uusi penkki on siihen istahtanut. Nää passon peitelevyt taisi ollakin jo edellisessä klipissä, mutta tää alempi noitten sulkeboksien suoja, niin se on nyt kans laitettu siihen. Ja sit meillä löytyy tuolta toi Piltemän venepaneeli, mistä ohjataan sitten kaikkien valojen ja stereoiden päälle menemistä. Sitten on koelautaa vähän. Siinä on nyt osia kiinni, uutta rattia ja
Mittaristo on teipattu sun muuta. Pientä, vähän kustomoitu keskijuttua. Täältähän nyt katosta vielä puuttuu toi vaneri. Elikkä tohon tulee ympärille, tuon Zevoxin ympärille sitten niinku peitelevy samalla nahalla. Ja sitten toi portin suuaukko on tuolla siellä on hiontaväri nyt päällä ja siihen saisi kohta heittää värejä. Muutama verhoilupalikka vielä puuttuu, mikä on tuolla maalaamatta, mutta ihan hyvällä mallilla. Sitten, en tainnutkaan kuvata, mutta kontin peitepaneeli, eli tulee pelkästään vahvistimet näkyville, niin se on siinä. 90% tehty vanerista ja loput on sitten lasikuidutettu. Siinä olisi nyt suurin piirtein haettu muoto ja sitten vaan seuraavaksi vaku 70 päälle. Niin se on hyvällä mallilla. Mut joo, siitä vielä muutama verhoilupala ja tossa meidän keskikonsolin mukitellinki. Sekin on siinä menossa. Mutta joo, hyvällä mallilla. Sitten meillä on täällä laturin kytkeminen menossa, eli tulee tämmönen verkkovirtalaturi. Niin se tulee trukkiliittimellä. Tonne johonkin konehuoneeseen laitetaan pistoke. Niin hyvältähän se näyttää. Näytetään tästä vielä näitä penkkejä. Nää on kyllä, nää on kyllä makiat. Ai. Samoilla silmillä päästiin messuhalliin. Täällä on nyt painettu ihan kellon ympäri, mutta joo, siihen tuli tehtyä nyt se lasikuitupeitepaneeli, siinä on nyt verhoilu päällä. Tuli ihan tyylikäs. Muutenhan tää nyt on sit suht siinä kunnossa mitä aikaisemmillakin klipeillä. Ainoa nyt mitä kerittiin tekemään, niin katto on tämmönen nahkainen peitepaneeli, eli meni tolleen sitten noi aurinkolipat siihen roiskastiin, mutta aika hyvällä mallillahan se hyvin saatiin valmiiksi. Ne on niinku puoli tuntia ennen lähtöä saatiin takaluukun paneeli verhoiltua. Mut joo, siinä se olisi. Kuvaillaan vähän klippejä tästä viikonlopun aikana, että miten nää täällä soi ja minkämoiset menot täällä on.